Niin, moro. Koulujen kesälomat ovat nyt jo alkaneet, mutta opiskelu ei lopu koskaan. Annan teille pienen fysiikkademon tässä. Katsotaan mitä muuta täältä löytyy. Tuolla on plus 20 astetta ulkona ollut tänään, mutta mä olen kulkenut hanskat kädessä. Paksut hanskat kädessä. Johtuu siitä, että mä sain käsiini taas tätä vallan ihanaa kuivajäätä. Fysiikan kertauksena ihmisille, että aine voi arkielämän olosuhteissa esiintyä 3 eri olomuodossa: kiinteänä, nesteenä ja kaasuna. Vesi on yksi semmoinen tuttu elementti, joka me tiedetään ja tunnetaan jokaisessa noista olomuodoissa. Eli kun vesi on kylmää, se on kiinteänä eli jäänä. Sitten se sulaa nesteeksi ja jos sitä vielä lämmittää ja saadaan vesi kiehumaan, niin saadaan vesihöyryä. Se on kaasun muodossa. Mutta mikä tahansa aine, mikä tahansa yhdiste, sanotaan nyt ihan vaikka kulta, hopea, platina, vety, natrium, kalium, kaikenlaiset yhdisteet ja alkuaineet voi esiintyä näissä olomuodoissa. Ne vaatii aika äärimmäisiä olosuhteita välillä, mutta tässä on yksi esimerkki. Eli kuiva jää on hiilidioksidia. Tämä on hiilidioksidijäätä. Tässä ei ole vettä, joten sinänsä on ehkä väärin puhua jäästä, mutta sen ominaisuudet on vähän samanlaisia. Mulla on hanskat sen takia käsissäni, koska tämän hiilidioksidijään lämpötila on noin miinus 80 astetta celsiusta. Eli tätä ei kannata käsitellä paljain käsin. Tämä haihtuu tässä pikkuhiljaa, tai oikeammin sublimoituu, eli mä en näe nestemäistä hiilidioksidia missään välissä, vaan tämä kiinteä kappale tässä koko ajan katoaa, ja hiilidioksidi muuttuu kiinteästä kaasuksi. Tätä nyt voi käyttää vaikka siihen, että pitää festarijuomat viikon kylminä, tai sitten siihen mielenkiintoisen asiaan, mitä me voin tässä demota. Eli jos nyt otetaan vaikka pieni palanen tästä, ja laitetaan tuohon vesilasiin. Toi vesi sai nyt aikaan sen, että se kiinteä hiilidioksidin palanen välittömästi alkoi sublimoitumaan todella nopeasti. Eli muuttumaan kaasuksi. Ja toi kaasumainen hiilidioksidi toimii aika lailla samalla tavalla kuin kaataisi jotain virvoitusjuomaa lasiin. Eli tuossa tapauksessa hiilihappo hajoaa siellä hiilidioksidikaasuksi ja nousee kuplina ylös. Tässä sama keissi. Hiilidioksidi on painavampaa kuin ilma keskimäärin. Ja sen takia, kuten näette, niin kun toi hiilidioksidi savu tuosta nousee yli ton lasin laidan, niin se putoaa alaspäin. Ja sitten hienosti menee pöytää pitkin ja sitten lattialle. Käytännössä tunnetaan useita paikkoja maapallolla, jossa on esimerkiksi sellaisia luolia, joiden pohja on hyvin paljon matalammalla kuin se ulkopuolinen maaperä. Ja kun sinne muodostuu semmoisia kuoppia, niin siihen kerääntyy hiilidioksidia, joka on painavampaa kuin se muu ilma. Se tarkoittaa, että ihmiset voi kävellä siellä ihan hyvin, mutta esimerkiksi koirat tukehtuu, kun siellä alhaalla maan lähellä ei voi hengittää. Siihen tukehtuu, koska siellä on enimmäkseen hiilidioksidia. Tässä käy oikeastaan hyvinkin silleen, että jos on kanssa leikkii koko päivän, niin päätä voi vähän särkeä ja muutenkin olla vähän rento olo hiilidioksidihöyryistä. Ei se mikään mukava olotila ole. Mutta tämä on semmonen vehje, että kun tällä leikkii, niin välittömästi fysiikan oppilaat alkaa kuunnella, kun tällaisen höyryävän lasin tuo luokkaan. Eli tämä on vaaratonta siinä mielessä, että tämä nyt on vilpoista, mutta ei tämä myrkyllistä ole. Sehän on vain hiilidioksidikaasua. Mä voin sitä vaikka puhaltaa noin, ja sitten sitä vaan muodostuu sinne lisää. Toi palanen tuossa pikkuhiljaa katoaa. Siinä voi oikeastaan käydä sillä lailla, että koska se on miinus 80 astetta, niin se vesi siinä ympärillä voi jäätyä ja muodostaa semmoisen kerroksen tuohon hiilidioksidipalasen ympärille, joka oikeastaan tukahduttaa sitten tuon kuplimisen. Sitten jos mä tietysti laittaisin lämpöisempää vettä, joka sitten sulattaa sen
niin se koko homma jatkuu tehokkaammin. Toi on aika mahtavaa. Jos katsoo YouTubesta videoita, minkälaisia juttuja yleensä kuivajäällä tehdään, niin siellä esiintyy sellainen klassikko, kun että täytetään kokispullo kuivajäällä ja sitten se räjähtää. Mä nyt en aio täällä sisätilassa sitä tehdä, mutta mä olen tehnyt fysiikan oppilaille semmoisen kerran tuolla pihalla. Aikamoinen paukaus siitä tuli. Eli kuten yleisesti voidaan aineesta sanoa, niin kun on lämpöisiä, niin ne vie enemmän tilaa kuin kylminä. Ja sama pätee hiilidioksidille. Eli samalla kun toi pikkunen palanen tuossa sublimoituu ja muuttuu kaasuksi, niin se kaasu vie paljon enemmän tilaa kuin tuo pikkunen kiinteä palikka. Eli jos ton pikkusen palasen kiinteä hiilidioksidia laittaa suljettuun tilaan, esimerkiksi kolapulloon, ja sitten vaikka siellä on vielä nestettä, joka nopeuttaa sitä sublimoitumista, niin se täyttyy kaasusta ja se haluaa edelleen jatkaa kaasuksi muuntumista ja sinne paine kasvaa siellä pullossa ja lopulta se pullo ei enää kestä. Se halkeaa ja kaikki lentää sieltä ulos. Tämä on todella hauskaa mömmöä, mutta ei todellakaan kannata paljain käsin koskea. Voisi periaatteessa ottaa vaikka vielä palasen ja katsoa mitä käy, kun sanotaan heitetään vaikka vessanpönttöön. Tähän ei varsinaisesti tarvitse mitään virallisia koulutuksia, tämä ei ole myrkyllistä ainetta, tätä voi tilata. Sanotaan esimerkiksi se voi koskelta suoraan tehtaasta. Ei tämä ihan semmoista kamaa, että menee vaan kauppaan ja pyytää. Mutta tosiaan ei tarvitse olla mitään käsittelylupia tällaiseen. Katsotaan mitä tapahtuu. Eli siellä on vettä, joka siis saa aikaan sen, että tämä alkaa haihtua tosi nopeasti. Sinne meni. Ja pahoittelen, että saa tarkennettua tässä valaistuksessa kunnolla tonne sisälle. Nyt se näyttää joltain alkemistin isolta kattilalta. Höyrystyy oikein kunnolla, ei näy vettä enää siinä. Ja jopa sen jälkeen, kun tämä vetää. Menee yli laidan täältä mukavasti. Niin kupliminen jatkuu. Eli kyllä se sieltä hyvin kaukaa sieltä putkistostakin vielä nousee ne kaikki kuplat ylös. Se on jännää ainetta. Tosiaan ei kannata suuhun laittaa, koska se käytännössä aiheuttaa tukehtumisen. Ja ainakaan kannata hengittää sitä. Muutenkin pitää säilyttää hyvin ilmastoidussa tilassa. Toi on melkein nytten kadonnut. Ja toi pikkunen palikka tossa, mutta sitten se on enää jäljellä vettä. Semmoista ihan minkä voi juoda. Ei siinä mitään sen omituisempaa ole. Kylmää se on. Eli sitä voi kyllä käyttää hyvin tätä kuivajäätä tuollaiseen erilaiseen jäähdyttämiseen. En tiedä suosittelenko sitä, että tosta vaan juodaan semmoista, missä tätä on ollut, mutta ei se mitään myrkyllisiä yhdisteitäkään varsinaisesti tee. Mutta mä nyt kokeilen vielä sellaista, että mä laitan tänne kokiksen sekaan pienen palasen. Nori. Ja heti muuttuu juominen mielenkiintoisemmaksi. Jos mä olisin laittanut sinne isomman palasen, jolla on isompi kokonaispinta-ala, joka tarkoittaa, että se reagoi nopeammin, niin toi olisi saattanut olla pöydällä aika äkkiä. Tää on mahtava tavara, tätä jaksaa katsella vaikka kuinka kauan. Mutta joo, siinä oli lyhyt fysiikka demo kuivajäästä ja olomuodoista. Nyt tiedätte mitä siellä tapahtuu, kun joku räjäyttelee kolapulloja. Moro!